Kas mitään sellaista? Ei. Hei, minä olen aina siihen. Joo. Mitä? En opettele. Ei, ne on kai muuttanut. Onko? En mä tiedä. Kato, katso. On sit täällä. Hei. Veikko on täällä. Veikko on täällä. Mä oon sillä mitään hyvää filmiä. Mä en tiedä. Ei missä sinne makaa paskalla. Mitä sä olit? Mä tiedän aina omia. Joo, en opettelin olla. Onks Ville? Ei. Anna, voisko tehdä? Ei ollut paljon hyviä. Ei paljon. Siellä on varmaan lisääkin. Ois Veikko hiljaa siellä. Niin. Niin sillä on, minä hakeen lisää. No. Jos sillä on. Ai niin, mä muistin, että se tuli. Hei, tän on auki. Varmaan jättänyt oven on. Hei, Erno! Erno! Petteri! Erno Petteri! Hei, mä vaan täällä. Kake! Kake! Tänne! Erno on tapettu! Vai onks joku? On se! Kake! Se on kuollut, se on tapettu, se on joku hullu murhaaja. Se on joku... Katso! Meidän pitää tehdä ilmoitus poliisi. Okei. Halo, täällä on Keijo Paviola päivää. Joo. Mä ilmoittaisin murhasta. Niin, Etelä-Hervannassa, Arkkitehdin kadulla. Ja tulkaa äkkiä tänne. No se on kyllä jo kuollut. Mitä? Mikä helvetin lounastauko? Ei ne voi tulla. Mikä nyt? Miksi tätä mukaan voi tulla? Ette voi tulla tänne. Voi haistakaa vittu saatana. Jonkun täytyy tehdä jotain. Meidän. Mun iso veijä. Mitä voit tehdä? En mä oon.
Veikko! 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 Se on puristettu! Mulla ei koko päivän aikaa odotella. Sí.
Sinilaarista. Auttaako? Oliko se poliisikin ajatus?